Pitäisikö mennä näihin BB-kilpailijoihin? Mä oon tulostanut kuvia täältä. Ensimmäinen on Elisabeth, jota me käytiin haastattelemassa ennen talonmenoa. Tän näköinen. Mitä mieltä oot tästä väriläiskästä? Joo. Mun mielestä Elisabeth, mä en tiedä, ootteko te kattonut semmoista ohjelmaa kuin True Blood? En oo kattonut. Okei, no se on semmoinen vampyyrisarja. Siellä on Joku on kattonut, se on tää uusi kanava. Joo, Yleltä. Niin, tää muistuttaa sitä yhtä vampyyrinaista. Ja koska mä haluaisin joskus olla vampyyri, niin sit jotenkin toi on, mä tykkään tosta tosi paljon. Toi ei oo niinku silleen, koska toi on lesbo kuitenkin kai, niin se ei oo silleen lesbon näköinen. Ja niin, no en mä tiedä, arvostelenko mä niitten talossa oloa vai tätä kuvaa, mä tykkään kuvasta. Sitä, että miltä näyttää. Joo, no näyttää hyvältä. Jos mä olisin hetero, niin mä voisin olla just ton tyylisen tytön kaa. Siis toi on just semmonen asukas, mikä ei varmaan halua julkisuutta. Et se vaan haluu kokeilla, ja mä tykkään tommosista asukkaista, se ei ole liian tyrkky. Ja sit siellä talossa niin mun mielestä on ollut tosi sulonen ja silleen, että vähän kattelee, mä luulen, että varmaan jossain kohtaa räväyttää. Mutta tää vaikuttaa semmoiselta tyypiltä, että ei tuu voittamaan. Niin, no en mä tiedä, Suomen PP:hän voittaa aina semmonen, mikä on kaikkien kaveri. Semmoinen, eli tylsin ihminen. No, en mä tiedä, onko se tylsin ihminen, mutta se on varmin ihminen. Se on varmin tapa mennä PP:ssä eteenpäin sillä, että sä oot kaikkien kaveri. Ja se on mun mielestä taas väärä tapa, koska eihän toi ole mikään leikkikerho, ei ole mikään esikoulu, missä tarvii olla kaikkien kaveri. Mun mielestä se on ihan bullshitti, että jos sun laitetaan 13 ihmisen kanssa suljettuun tilaan, että sä tuut kaikkien kanssa toimeen. Mutta en mä usko, että tää on semmoinen. Mä luulen, että kyllä kun ne saa alkoholia, niin ehkä sitten voi tulla vähän kärkkäitä mielipiteitä suuntaan jos toiseen. Ja sitten seuraava kilpailija on Habib, mallipoika. Oliko tää Turusta vai mistä päin tää oli? Mitä mieltä oot? Ihan hirveä. Miksi on hirveä? Siis ihan hirveä, siis koska mä näin itse asiassa tämä asukashan vuosi vähän ennen kuin ne meni taloon niin julkisuuteen jo, se tieto. Niin silloin mä ajattelin, että se on varmaan semmoinen, mikä koko ajan suuna päänä. Mutta itse asiassa nyt kun mä eilen katsoin 247, että se oli mun taustalla varmaan jonkun 7 tuntia, niin mä en kuullut kertaakaan, että olisi puhunut. Sittenhän se oli jotain, että kai sit se on muslimi, niin sit voi olla, että se muslimin usko tekee siitä tylsän tai silleen, koska sen on varmaan hirveän vaikea sit tulla, niin kuin, ollaanko me länsimaalaisia, suomalaiset, en mä tiedä. Ollaan me länsimaalaisia, niin se voi olla, että sen on vaikea tulla sit länsimaalaisten ihmisten kanssa toimeen. Mutta siinä on islamilainen joka, tai muslimi, joka juo alkoholia, mutta ei syö sianlihaa. Niin. Mä en tiedä, mitä niiden uskontoon kuuluu, eikä kiinnostakaan, mutta tää on vähän semmonen, mä luulen, että joka vuosi PP:ssä pitää olla ns. Erilainen asukas silleen, että enää ei riitä se, että on homot ja lesbot, ne on niin nähty, niin sitten ehkä yhtään homoa ei mennyt, ei lesboja meni. Niin joo, no tää on lepakkokausi, viime kausi oli homokausi, siellä oli 4 vai 5 homoa, niin mä luulen, että tää oli semmonen, että tää piti laittaa sinne, koska tää on ulkomaalaissyntyinen, niin se tuo jo vähän semmoista erilaisuutta. Pakko laittaa joku taloon. Sitten seuraava on Hannu, Parta Jeesus. En tiedä Hannusta sen enempää. Aika hiljainen on ollut tähän saakka ainakin mun mielestä. Niin, no joo. No, tää on just semmonen asukas, mikä on mun mielestä ihan yhtä tyhjänkaan. Voiko tätä verrata johonkin edelliskausien asukkaaseen? No mihin tätä voisi? Varmaan kolmoskauden Jarkko voisi olla. Mutta siis tämähän on siis ihan semmoinen asukas, että tämä on sen 2,5 kuukautta siellä. Sillä ei ole mahdollisuutta voittaa, mutta koska se ei ole ärsyttäväkään, niin sitä ei äänestetä pois. Mutta tämä on semmoinen, niinku, mikä periaatteessa täydentää ne. Että siellä pitää olla tietty määrä asukkaita, niin tämä on yksi niistä, mikä on vaan laitettu sinne. Ei se voita, mutta siellä se on kauan, mä luulisin. Täytekappale. Vähän niin kuin joo.